No niin, terve vaan ja terve vaan ja terve vaan. Hardcore jatkuu. Tuosta noin, play selected word. Jäätiin siihen, että tämä saatiin tämä alkumeen tehty ja ei ole mitään muuta tehty. Niin jatke taas. Sen kun on, niin tuolla ei ole mitään. No, miksi mä tuohon menin? No niin. Ja sitten tuli tämmönen ehdotus tai niinku juttu, että mä teen tämän nytten. Ja se tulee nyt ruutuun. Ding! Toi olisi niinku päiväohjelma, eli siis tutkimaan tätä ruokaa pitää mennä sitä tutkia tätä ravineaa. Herra Jumala, taas mä tein ton. No niin, aloitetaan taas. Sillä ruokaa meillä on niin jonkun verran ainakin. Tässä olla. Ei olekaan. Ei jää. No, kyllä tuo riittää vähäksi aikaa. Sensitivi aika pienellä. Laitetaan fovi, ei laitakaan. Niin. Ei tarvitse ruokaa nyt hirveästi lähteä etsimään, koska tää nyt on yksi pala. Se riittää alkuun. Täällä oli jossain se mun juttu tässä näin. Tässä on seti rautaa, voitais ottaa ne. Ja nyt en oikein innokkaalla otteella tätä eteenpäin. Hakkaa taas. Eihän mä voikaan muuten hakkaa. Eiku voinu. On mulla tuossa tommonen. Toivottavasti mä en tipahda tässä nyt. Tai toivottavasti tuo ei tipahda. Joo. Tuolla on vähän lisää rautaa, niin saadaan rautahakkuja tehtyä. Kaikkea mukavaa muuta raudasta. Ai ja nyt tuleekin ilta. Ei tässä ollut. Mä voisin muuten käydä nukkumassa nyt vähän tässä välissä ja sitten sen jälkeen mennä. Tai siis tehdä, tai siis tulla tänne näin. Minä koko ajan sanon ihan sekaisin. Tää on niin pelottavaa hommaa. Puhuu täällä pimeässä luolassa yksi. No ei oo mikään pimeä luola, ihan valoinen luola. Ei oo luolakaan muuten. By the way. No niin, sänky odottaa. Noin. Veikkauksia, kuinka pitkälle päästään, kuinka monta jaksoa saadaan tehtyä tästä näin. Ite veikkaan, että 3 ennen kuin kuollaan. Sitten pitää taas keksiä jotain uutta. Laittakaa ehdotus ja kuka osuu oikeeseen siinä ehdotuksessa, niin se on tosi hyvä tyyppi. Jos joku veikkaa, että 4 jaksoa saadaan tehtyä ennen kuin kuolen, niin sitten laittaa sen. Jos joku veikkaa, että 5, niin sitten laittaa 5. Mä ite veikkaan, olisiko semmonen 8. 8 aika lähelle. Sitten mä kuolen varmaan jossain vaiheessa. Tässä mä kuolen nyt heti. Mulla ei muuten ole peliä niin päällä. Niinku on, etten ei kuulu. Nyt mua alkaa pelottaa. Tuo oli testi äänittääks tää. Kai sen pitäis äänittää. Toivottavasti. Toivotaan parasta. Kun mä oon ottanut noin raudat, niin mä en lähde vähän käppäille tuonne toiseen suuntaan. Niin pitää puhua tosi kovalla äänellä, että se kuuluu, koska muuten se ei kuulu. Sitten on tosi hiljastumassa Müller mömertää, mistä siitä kuuluu vaan. Tää on kyllä mukava tommonen musta juttu. Musta pitkä paksu. Tikku. Tää oli jännä. Ei tuonne ei oo mitään, mutta siellä oli se toinen suunta. Siellä oli ehkä joku luola, jos oikein muistan. Voi muistaa väärinkin. Hypitään kiviä ylitse. Tässä on kana. Onkohan tuo muuten se kana, jonka mä tiputin tänne? Voitais tapastaa se. Noin. Sitten saatiin joku juttu saatiin siitä. Mutta ei tuolla joku luola. Käppällä sinne ne. Soihtui on jo. Ei herra jumala. No se nyt oli niinku. Tää on tutkittu. Ei täällä enää mitään oo. Tää on vaan tämmönen. Tällainen. Nyt mun pitää itse alkaa.
Niin, se ruokajuttu, niin se oli siinä kommentissa, missä oli niitä peukkui. Laittakaa sitten kommenttiin, niin mä otan sen tuohon noin alkuun ja teen sen, milloin eniten peukkuja ylöspäin. Niin se on se aihe. Nämä menee aina tällä tavalla yhden kerrallaan ja sitten laittakaa kommentti. Ja sitten mä laitan sen tuohon video alkuun, otan kuvan siitä ja laitan siihen, että kaikki näkee, mitä mä teen. Tuolla on lampaita, niissä saa ruokaa mun mielestä. Tuolla on lehmä. Lehmä! Vai oliko se silleen, että kaikista jutuista on ruokaa nykyään? En mä muista. Ei se kai niin oo. En mä epäilen. Lehmä. Mikä tää lehmä odot? Apua! Siitä tuli 3 ruokaa. Tätä nyt tuo katsotaan. Ihan testiksi vaan. Tää nyt, no niin, ei siitä tukku mitään. Pelkkää villaa. Mä alan aina viheltelee, kun loppuu puhuminen. Eihän täällä on mitään. Oh, nyt pitää keksiä. Voitais minä vaikka tuonne suurentele tuota majaa. Mitä siihen jotain hienoa, kato sun muuta. Kun ei tässä nyt oikein muutakaan keksi. Joo, se on nyt niinku tutkittu toi ihme. Mä olisin kyllä enemmänkin mielellään tutkinut sitä, mutta ei siellä ollut mitään. Niin se oli vähän tyhmyyttä. Ja sitten ruokaa nyt ei tullut kuin yksi lehmä. Ja silti tuli 3 lihapalasta. Nyt niitä on niinku 4 lihapalasta, se riittää vähäksi aikaa. Tässä näin. Ei nyt logoa. Oh no. Tätä näin voitais tehdä. Onks mun puuta? 5. Ai kun on tossa jonkun verran. Niin noi ei mene päällekään nykyään. Tehdään tästä mustasta puusta tämmönen. Katos. En tiedä onko tässä mitään järkeä tehdä katos tähän. No joo. Tommonen kiva. Kiva pikku katos. Näyttää aika typerältä, mutta ei se haittaa. Sitten vielä. Noin. Ja noin. Ja noin ja noin. Mehän voitais tehdä ovi. Tästä näin. Tähän ovet. Tähän näin. Katos tuo pois. Ja sitten tuo ovi tästä kuuseen. Laitais tuohon. Noin. Tommonen kiva pikku juttu tähän. Täällä on turvallista olla sitten, kun pahat selät saapuu ensin hakemaan sinut pois. Onks mun lapio? On. Joo. Nyt on hiljasta. Nyt. Loppuu aina puhuminen. Toi saa olla tolle, se on kivan näköinen. Mä yritin tehdä tälleen nyt niinku mennä aiheesta pois. Mä yritin tehdä kodin 4 kommentaru tai silleen live. Siin jotkut on ehkä nähnytkin sen video jo. Se oli päivä. Suurin piirtein niinku nähtävissä. Siinä kävi niin, että äänet meni ihan. Oho, nyt mä aloin taas hyppiä. Niin äänet meni ihan epä. Niinku, jotenkin se video niinku. Meni niinku. Miten mä sanon tää? Siis niinku. En mä osaa selittää. Niinku liikkuu nopeampaa, että se ääni tuli myöhässä. Ehkä tajus sitten. En keksi sanaa siihen. Niin se meni silleen, että sitä ei nyt viittinyt pitää nähtävillä. Hei ja muuten, 249 tilaajaa on nytten tällä hetkellä. Mä ajattelin, että 250 mä teen sellaisen erikoisvideo,
mä en kerro vielä siitä mitään. Mä ajattelin, että kun on 250 tilaajaa, niin sitten tulee se. Sitten kun on se 300, niin sitten tulee toi servu auki. Ehkä pariksi päivää. Katsotaan, kuin pitkään jaksaa. Taas mä lähden hyppi. Mä näen aina hyppi, kun loppuu toi tekeminen. Mistä se johtuu? Sitä ei moni tiiä. No täällä nyt on tämä. Mä en keksi mitään. Sitä kun luola. Oliko siellä joku muu ehdotus? Mä käyn pikaseen kattoo. Ottakaa ihan sekunti. Jos siellä olisi joku. Näettekö tämän mun screenin tässä nyt? Ei varmaan nää. Joo, ei. Ottakaa ihan sekunti. Käyn kattoo tosta noin. Puhun tässä nyt samaan aikaan. Nopee. On kiire. Uii. Mitä mä sanoin tässä? Onks täällä joku muu? No ei täällä ku tää yksi ehdotus. Sitten siellä on ne pumpkimit jossain. No niin, nyt takas. Niin. Lähetään sinne viidakko, ei tässä muutakaan keksi. Tuolla on tommonen ankka. Mä tapaan sut. Tässä mä vaan etin ruokaa. Joo. Mä etin vaan ruokaa. Se nyt on ihan sama. Toinen ankka. 3 ankkaa. Nyt tulee ankkametsästys. 4 ankkaa. 360. Oi. 5 ankkaa. Oi. Mä olen tosi hyvä. Sieltä vähän vielä. Tuolla vielä yksi. Noin. Nyt on kaikki ankat tapettu. Sori ankat. Mä en voinut sille mitään. Se oli ehdotus. Mun piti etsiä ruokaa. Mä etin ruokaa. Ja onks nää edes syötäviä nää munat? Se on toinen juttu. Täällä on viidakko. Ja mennään tänne näin. Täällä on ihan uusi aloitus. Miks mä sanoin uusi aloitus? Mä oon ihan jääs. No joo. Vähän ihmetyttää, miksi näistä kajareista ei kuulu mitään. Onks nää pois päältä vai? Mikä tässä nyt on pielessä? Äänet on ihan... Täysillä ei kuulu mitään. Pelottaa. Possu, kuole. Noin. Joo. Nyt on muuten semmonen juttu. Me vaihdetaan taloa. Me jäädään tänne asuun. Tonne noin tehdään jonnekin nopea nyt ennen kuin tulee yö. Talo. Onks täällä? Mä en ole nähnyt yhtään niinku pahaa aukkoa vielä. Koko aikana. Mitään zombi tai creeperi tai mitään. Se on niinku vähän harmittanut. Joo. Sitten kun mä saan sen talon tehtyä, niin sitten voitais vaikka vähän niinku lopetella. Ja laittakaa sitten kommenttiin, mitä seuraavaksi tapahtuu. Tänne näin mä jään tekemään taloa. Voi tulla kyllä vähän kiire. Tässä olisi joku kuoppa. Tonne viidakon lähelle mieluumminkin. Tässä on laavaa. Se voitais vaikka tehdä tähän. Ei kun joo. Tonne. Mä en nyt keksi. Tonne vaan jonnekin. Tää pelottava hyppy.
tuplaa. Ruokakin tulee, eikö nälkä tulee kohta. Tähän näin vaan. Tähän mä alan hommaile taloa. Ja täällä ei vieläkään näy mitään creeperit, zombeja sun muita. Ihmetyttää. Aika omituista. Ja en ainakaan kuole heti. Tois se kyllä kiva, jos tänne nyt tulisi herra jumala jotain. Jos ei tuu, niin ei voi mitään. Mä lopetan sit, kun mä näen creeperin tai jumpin. Siihen on hyvä lopettaa, sit kun näkyy semmonen. Tää oli muuten vähän fail. Koska nyt mulla on ne vanhat tavarat tuolla. Mulla ei sänky eikä mitään täällä. Niin. Ei mennäkään. Ei tuu, tossa on apua. Nyt on paha tilanne. Koska tuolla on jousipyssi. Mulla ei mitään. Totes se ei nähny mua. Ei tainnu nähä. Joo, ehkä me palataan sinne vanhaan taloon nyt. Mahdollisimman nopeasti. Tossa se on. Hyppii siinä. Nyt loppu tosta toi. Ja aika paha. Tuolla creeperi. Se ei kyllä tänne asti voi tehdä mitään. Täällä mä oon aika turvassa. Ei kukaan päästä tänne. Ei! Nyt mä tipahin. Ei hitto. Ei kun en mä tippunutkaan paljon. Tästä näin yli hyppy. Tuolla. Nyt on paha paikka. Juokse! Mä en ollut kuolla. Ei. Miksi tää ei juo? Ei herät! Vitsi! Tee jotain. Syö ruokaa. Missä ruokaa? Tossa. Syö se. Ei! Se on mun peräs! Apua! Juokse! Tee jotain! Älä vaan kuole! Nyt mä oon pelottaa, koska mä en halua, että mä kuolen nyt tokas jaksossa. Se ei nähny mua, hyvä, se ei nähny mua. Jos se olisi nähnyt, mut mä olisin jo kuollut. Älä räjähdä, ei vittu, ei! Älä vaan räjähdä. Nyt on paha paikka, nyt on, olisi vaan pitänyt jäädä sinne. Siellä oli turvallista, siellä olisi ollut suojapaikka. Täällä on vaan creeperit ja tommoset. Tuossa on tuohon. Tuolla on koti. Sinne niin. Nyt sydän lyö ja kädet tärisee. Noin! Turvassa! Huhhuh! Oli kyllä aika lähellä toi heti tokassa jaksossa kuoleminen. Huhhuh! Ehkä me jäädäänkin vaan tänne näin. Joo. Jäädäs tänne. Ei lähetä tonne. Voidaan päivisistä vaan lähteä etsiä jotain. Mut joo. Nyt olisi niinku tämä lopussa ja nytten jokainen, joka katsoo tätä videoa vieläkin, kirjoittaa sinne kommentin, mitä mä teen seuraavassa jaksossa. Ja se olisi niinku kuulemiin.